Kuka lähti verkoille? Kuka? Santeli, kuuluu huhuja, että täältä tulee isoja kuhia. Jää tuota vähän aikaa. Jää vähän aikaa sitten. Tervetuloa verkoille. Tänään on 10. päivä maaliskuuta. Tultiinkin iltapäivän verkolle. Kello on 4 ehkä vähän yli. On. Tää on hyvä kokoinen. Jos tää kuha... Jos tää voi olla hauskin. Santeri, täällä on kalaa. Ai että sä näet kuule kalaa. Oot jos lahnan limppu. Lahnolle me sanotaan pyy. Nelli. Jos se on iso lahna, niin sit ei. Äijä! Huot ja iskää. Huo sille tänne. Et sinä. Niin, komennat sitä. Nyt, ei kyllä tää on hauki, uskokaa minun sanoa. Se potkii noin kovasti. Santeri. Kato, siellä nyt mikä Santtu tuli. Kato. Hauki. Hauen poikka. Mikä Santtu tuli? Kato mikä tuli. Annetaan se... Papparo, että... Nuija nukutus. Oho, sano muut. Lumi on hyvin kiinnostunut. Oh. Kato, että tuleeko lisää. Hei, hei. Älä aika reunalle menet. Tuliko Santtu kala? Nyt se jäi siihen. Kato mikä lumiikin kalaa tuli. Eikö sillä on kuono siellä verkossa? Kato mikä tuli verkko. Mikä sieltä nyt tuli? Nyt Santtu. Santtu, kato. Nyt nostetaan verkko. Ei. Tuli! Kato mikä kuhajölli. Oho. Iso. On komia kuhaa. Oho! Santeri. Logi. Kato. Näytähän sitä hassia. Hirmujöllit. Kato. Niin. Lasketaan veret pois. Kato. Lumitu tän. Laita toiselle puolelle. No niin, sit katsotaan. Otetaan oppuverkko pois. Nyt siellä ei oo kyllä enää mitään. Mitä sano? Joo, katsotaan kohta seuraava verkko. Talve enkkakuha. Ois kiva se. Semmonen yli 5 kiloa. Santtu, siis on kalaa. Tässä jos... Tarkasti kato. Kato. Sieltä tuli. Kato, mikä tää on verkossakin ollenkaan. Mitä? Tää on verkossakin. Tuleeks näillekin kattu? Kato! Oi, mikä kalaa. Oletpa sä innossa. Niin. Tuleeko sä kalamies? Joo. Sano Santeri kala. Hyvä. Hienosti tuli sieltä. Oho, no hyvä, te kara. Kasaantuu koiratkin. Yeah.
eestä. Niin pois eestä lumi. Santeri ei näe, kun kalaa tulee. Santtu ei kato noita lastenohjelmia oikein, niin te laitatte vaan nää Samin videot niin pyörimään, niin kattokaa miten. Tässä kokeillaan, että toimiks ne. No ne jos ei toimi, niin ei toimi. Pitää ottaa hyvää musiikkia. Niin, kato! Niin, niin. Olet puuha peteen taustalle soimaan ideoja. Repeatillä. Kun se loppuu, niin silloin loppuu. Kyllä mä kuule melkein Santeri lupaan sulle, että tuo ei ollut tän verkon ainakaan. Kyllä on nyt aika ruuhkaa tässä avannolla. On, on kyllä. Et mee Lotta sinne. Puteliä, että silmät on. Noniin. Taivas varjele, mitä sieltä tuli. Kato. Mikä sieltä tuli? Kato! Oho. Kato! Oho. Oho. Kyllä sä arvasit! Tuleeks kala? Ai saakeli, piittykästi. Kala, kala. Kato! Hymyy korvissa. Aika komea kuha tuli. Oliko sillä muuta? Eikä sillä enää mitään ole. Nelli tolleen hienovaraisesti nuolee Lottaa. Tuhoaa koko kala. Tuleeko sieltä vielä? Kato! Tulleeha! Mitä täällä tapahtuu? Pikkasen jo silmät kyltä. Vähän kasvat, niin Samiin mukana kalaa. Aika komeita kuhia tulee nyt. Kyllä sä oot aika kalamies. Vielä. Hei, sä oot saat itses nyt irti niistä valjaista. Nonni. Tähän on tähän kohta. Kolmas verkko. Viimeinen verkko uunista ulos. Mitenhän meidän Santtu käy? Ottokin tärisee. Ottaa se puku. Mikä? Mikä ihme? Mikä? Tämä on lumi. Iso kala. Kato, mikä löllikkä. Kato. Kasta. Lentikö vettä? Kattoo! Kalaa! Lottaa ei parane laittaa, kun se syö koko kalaa. Häh? Selvitetään tää sit kotona. Ala paala voisi olla semmoinen. Mikä sieltä tulee? Ui. Aika mahoa. Toh!
rapu. Missä? Siellä rapu. Ei jumala, ei ne jätä sua rauhaa. Iso. Näytäpä Santulle rapu. Kato Santtu, mikä tuli. Fillä. Wow! Onpa hieno. Aika komea rapu. No mä tahan kuvaa. Takaisin niin laitetaan. Mikä se? En menisi lumi hirveän lähellä. Se on rapu. Laitetaanko takaisin? Sinne menee. Jes! Hyvä reissu oli. Haukia. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kuha. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Ei muuta kuin kiitoksia ja moi moi. Joo.